lasten uutisissa vieraillaan saamenkielisessä luokassa. Saamme kuulla, miksi oma luokka on pääkaupunkiseudun saamelaisille tärkeä. Paneudumme myös Ruotsissa viime viikolla järjestettyihin vaaleihin sekä opimme, mihin linnut ja hyönteiset menevät sateella. Keväällä kerroimme teille Pasilan peruskouluun suunnitteilla olevasta kaksikielisestä Suomi-Saame-luokasta. Saamelaiset ovat Saamenmaalta, eli Norjan, Ruotsin ja Suomen pohjoisosista kotoisin oleva alkuperäiskansa. Se tarkoittaa sitä, että he ovat alueen alkuperäistä väestöä, vaikka heitä onkin siellä vähemmän kuin muiden ryhmien edustajia. Koska saamelaisia asuu myös Saamenmaan ulkopuolella, Helsingissäkin voi nyt käydä koulua saameksi. Ja riparuin deoloilla, deoloilla, kodeoloilla. Osaatko kertoa mulle, että miten tämä teidän Suomi-Saame-luokka eroaa semmoisesta ihan tavallisesta koululuokasta? No, tässä ne numerot lasketaan eri tavalla täällä ja niissä on eroa. Niin kuin ykkösessä ja Suomen ykkösessäkin on eroa. Ykkönen on saameksi okta ja ykkönen on suomeksi yksi. Ne eroaa aika hyvin. Te teette kaiken saamen kielellä täällä luokassa vai? Joo, paitsi että me välillä Ailen kanssa puhutaan tahallamme suomea täällä. Miksi te teette semmoista? Me halutaan. Miksi on tärkeää, että on tämmöinen saameluokka? Osaatko sä kertoa siitä? No, se pitää olla saameluokka, koska mä oon saamen suomalainen. Miten ne sitten eroaa ne tunnit täällä saameluokassa ja sitten siellä suomenkielisessä luokassa? No, meillä on täällä kaikki saamea. Siis täällä on saamenkieliset kirjat. Kaikki on melkein suomenkielistä. Voitko sä kertoa saameksi, että mikä täällä on ollut kivointa? Sarkuma. Se on piirtää. Miten niillä luilla tehtiin? Matematiikkaa tietysti. No, me laskettiin niitä ja piti sanoa, että mikä on, se on vähiten ja missä on eniten. Neoloilla, neoloilla, kodeoloilla. Hyvin harva kuudesluokkalainen valitsee joka päivä koululounaalla lautaselleen kaikki aterian osat, eli pääruuan, salaatin, leivän sekä juoman. Tämä selvisi, kun Terveyden ja hyvinvoinnin laitos tutki koululaisten ruokailua. Koulussa syötävä lounas on tärkeä asia, sillä koululaisen pitäisi saada siitä jopa kolmasosa päivittäisestä energian tarpeesta. Tiistaina selvisi, ettei Formula 1-kuljettaja ja maailmanmestari Kimi Räikkönen aja Ferrarin tallissa enää ensi kaudella. Sen sijaan hän siirtyy ajamaan Sauber-talliin, jossa hän aloitti uransa vuonna 2001. Uusi sopimus kattaa kaksi seuraavaa kautta, joten Räikkösestä saattaa tulla pisimpään Formula 1:ssä ajanut kuljettaja. Viime viikolla Ruotsissa järjestettiin vaalit, jotka saivat suurta huomiota myös Suomessa. Toimittajamme Camilla kertoo nyt, mistä vaaleissa on kyse. Viime sunnuntaina Ruotsissa järjestettiin valtiopäivävaalit. Ruotsalaiset äänestivät vaaleissa siitä, ketkä päättävät maan asioista seuraavan 4 vuoden ajan. Äänioikeus, eli mahdollisuus äänestämiseen, oli kaikilla 18 vuotta täyttäneillä Ruotsin kansalaisilla. Ehdolla olleet edustivat jotakin puoluetta. Jokainen puolue pitää tärkeänä ainakin hieman eri asioita, ja äänestäjä saa päättää, minkä puolueen ajatuksia haluaa äänestämällä kannattaa. Valtiopäiville valitaan aina 349 kansanedustajaa. He valitsevat keskuudestaan pääministerin ja päättävät, mitkä puolueet valitaan hallitukseen. Hallituksen tehtävänä on ehdottaa asioita valtiopäiville, jotka päättävät, hyväksytäänkö ehdotus. Hallitus myös huolehtii siitä, että valtiopäivien tekemät päätökset toteutuvat. Pääministeri johtaa hallituksen toimintaa. Tällä hetkellä Ruotsin pääministerinä toimii Stefan Löfven. Keväällä Suomessa järjestetään vastaavat vaalit, eli eduskuntavaalit. Ruotsin vaalitulos kiinnosti myös suomalaisia, sillä eduskuntavaalien alla samoista aiheista saatetaan keskustella myös Suomessa. Lisäksi jotkut Ruotsissa tehdyistä päätöksistä saattavat vaikuttaa myös Suomeen. Helsinkiin avataan ensi viikolla uusi kauppakeskus Redi. Kalasatamassa sijaitsevassa kauppakeskuksessa on tilaa 200 eri liikkeelle sekä myös vapaapudotustunneli, jossa voi kokeilla, miltä laskuvarohypyn aikana tuntuu. Ja nyt aiheena on eläimiin liittyvä tiedekysymys, jonka meille on lähettänyt 6-vuotias Vieno. Kysymys kuuluu, mihin linnut ja lentävät hyönteiset menevät sateella ja kuinka niille käy? Luonnossa olevat eläimet on sopeutunut kaikenlaisiin sääolosuhteisiin.
sateella eläimet, osa menee suojaan ja osa jatkaa toimiaan aivan kuin sadetta ei olisikaan. Monet linnut menevät suojaan sateelta, esimerkiksi puun oksille ja oksilla lähellä runkoa, niin lintu on jo melko hyvin sateelta suojassa. Joskus lintuja näkee myös erilaisten katosten alla sadetta pitämässä. Linnut pystyy kyllä lentämään ihan hyvin sateella, mutta sade tekee höyhenistä painavammat ja siten myös lentämisestä raskaampaa. Vesilinnuille sateella ei ole merkitystä. Niillä on sellainen rasvarauhanen, josta ne ottaa rasvaa ja sivelee höyheniinsä ja sitä kautta niiden höyhenpuvusta tulee vedenpitävä. Hyönteiset sitten, etenkin lentävät hyönteiset, sade haittaa niiden liikkumista. Monet hyönteiset meneekin sateella suojaan joko lehtien alle tai laskeutuu maahan ja karikkeen joukkoon piiloutuu. Erittäin tiheä sade estää taitavimpiakin lentäjiä lentämästä, sillä noi sadepisarat, kun niitä tulee tiheästi, niin ne voi hakata sit lentävän hyönteisen maahan ja vesivirtojen myötä ne voi joutua puroihin ja ojiin ja sitä kautta vaikeuksiin. Vesipisarat voi olla samankokoisia kuin itse lentävä hyönteinen ja sitä kautta sitten se lentäminen muuttuu mahdottomaksi. Mutta esimerkiksi hyönteisistä hyttynen, jos se lentää sateella ja tarttuu vesipisaraan, niin se pääsee ponnistamaan vesipisaran pinnasta ennen kuin pisara osuu maahan irti ja jatkamaan sitten lentoansa. Tämän viikon klipissä vierailemme Kaliningradissa Venäjällä. Siellä leipurivalmistaja koristelee ainutlaatuisia kakkuja asiakkaidensa toiveiden mukaisesti. Hän on valmistanut esimerkiksi moottoripyörä- ja hummerikakun. Siinä kaikki tällä kertaa. Seuraavat uutiset taas viikon päästä. Moi moi!